Juu, 304. Missä me oikein ollaan? Anteeksi, odotatko pienen hetken? Me ollaan isän sijoituskämpässä. Miksi me ollaan täällä? Täällä on ihan tylsää. Isän pitää myydä tämä läävä nyt. Kuka tämän läävä ostaa? Täällä on ihan tylsää. Jos isä onnistuu näissä asuntokaupoissa, niin isä lupaa ostaa sinulle uuden pleikkarin. Wow! Pleikkari vihdoisen, wow! Mutta vain sillä ehdolla, että te pojat autatte minua nyt näissä asuntokaupoissa. Mertti, muistatko mitä sinun piti sanoa? Muistan! Isä, ostaako tuo sitten tämä kämpä? Eikö meillä sitten ole varaa taas ostaa minulle astmalääkitystä? Hyvä, Mertti. Ihan meni tunteeksi. Ja iso veikka, vahdin Berttiä sillä aikaa, kun minä menen vastaan asiakasta. Ai, mun tehtävä on vaan vahtia Berttiä. Ymmärrätkö? No tämähän on helppoa. Ei saa koskea yhtään mihinkään. Noni, faija, chillaa, niin mitä pahaa voi sattua 2 minuutin aikana? Noni, Bertti, sä kuulit mitä faija sanoi. Bertti? Bertti, missä sä... Bertti, älä koske! Isä, suuntaan isänä pleikka sen pleikka vitosen? No siinä tapauksessa aletaan nyt äkkiä korjaa tää. Jaa! Hyvä Vertti, pidä tätä hetken, niin mä haluan noita ruuveja. Älä tee mitään. Leikki on puuha myös yhteinen. No mahtavaa, että asunto kelpaa. Sekä! Eiköhän mennä allekirjoittamaan sopimuksen kuitenkin. Mä en tiedä, mitä täällä tapahtuu 2 minuutissa, mutta ymmärrän täysin. Mitä tää on? Tää on just mitä mä etitän. Tää on hyvä näkö. Haluat allekirjoittaa tämän? Joo. Tää on hyvä. Kiitos kaupasta. Kiitos. Hyvä kaupan teitkuja.